Miten näitä aloitetaan? Rakas päiväkirja, tai reissupäiväkirja. Ei vaan. Päätettiin lähteä kesälomareissulle Norjaan. Käydään Lofotit katsomassa, kun ei ole meistä kumpikaan ikinä siellä käynyt. Ajellaan Ruotsin kautta. Meillä on tämmönen retkeilypösö, millä lähdettiin liikenteeseen. Ja katsotaan. Jos mekin löydettiin Googlesta kaiken näköisiä reittivalintoja, mitä ihmiset on tehnyt, niin tehtiin niistä omanlainen ja katsotaan mihin päädytään tai päädytäänkö yhtään mikään. Tervetuloa mukaan! Eikö ne kaikki retket pitää aina aloittaa pienellä remontilla? Pitää vähän tutkia, onko täällä laakeri menossa vai joku muuko täällä polisee. Arvuutellaanpa nyt. Ei tarvisi välttämättä tienpää. Joo vain. Laakerihan sieltä oli selvä ja kyllä tämä olisi ollut kentällä aika työmaa tehdä, kun kotonakin jo mennessä loppuu kaikki työkalut käsissä. No, siellä on nyt uusi laakerin mökissä ja muuta kuin kasaan päin, että vähän damakea. Huomenna aamulla reissun lähtöpäivä. Ja huomenna 9-10 välillä pitäisi tulla paikallisen korjaamaan uusi apsianturi. Vanha joutuu sorvaamaan ja poraamaan irti sieltä omasta reiästänsä, mutta se on pieni murhe. Laakeri on ehjä. No niin, reissu on lähdetty 18888 mittarissa. On siellä vähän apsivalojakin, mutta tuossa jo uusi osa odottaa, mutta reissu on lähdetty. Katsotaan mihin asti tänään mennään. Keksitään tuossa suunnitelmia sitä mukaan, kun mitä sääennusteet näyttää. Näkemisiin. Tänne on kyllä tällaista erikoista uutta asfalttia tehty. Se on vähän niinku asfaltti, mutta vähän niinku sepelitie. En niinku tiedä mitä tämä nyt niinku on. No joo, antaa soittaa. Piti jo äsken oikein pysähtyä, koittaa mulla pyöränpultit kiinni, kun sen verran meinaa hyppyyttää tämä asfaltti välillä sille tasaisesti. Tasasta jurinaa, että joku 5 minuuttia ajeli ja nypytti koko ajan. Niin mä ajattelin, että ei perkele, että pakko jo pysähtyä ja katsoa, onko pyöränpultit kiinni. Kyllä tämä on samanlaista jumputusta ja heilumista. Asfaltikaan ei oikein tiedetty, haluaako se olla punainen vai musta, mutta semmoista se nykypäivänä tietää on. Saa itse valita. No niin, reissu ensimmäinen Simpsio rupeaa näkymään. Vai onko tämä vielä sitten Tervajoen Vesitornimäki, kun ei ole vielä niin korkea. On kyllä komia. Kirkkokin näytti vaan kirkolta, että ei ole pyramiidi. No niin, rupeahan se vähäsen taivaskin kirkastumaan. Päästy jonkin matkaa ja työnnättään täällä Ruotsissa, että sen nypytystien jälkeen muuttui se tiekin aika hyväksi. Tosiaan ja se oli tehty melkein sinne Jällivaaraan asti uusi asfaltti sinne, niin sai työnnättää tulemaan ja hyvää paanaa päästään. Ruvetaan olemaan joku 40 kilometriä Kiirunasta ja ajateltiin etsiä täältä majoituspaikkaakin varmaankin, jos ei tässä nyt vielä innostu työnnättää enemmän. Se on nyt Suomen aikaa 10, eli täällä 9, niin todennäköisesti jäädään tänne ja jatketaan aamusta sitten Norjaa kohti enempikin, mutta on aika jännä tämä. En ole ainakaan ennemmin huomannut, tuo Google Mapsikin näyttää tuon. Ainakaan heti pääse eksymään tieltä ohi, kun näyttää kyllä niinku 10 metrin välein, mikä on tien numero. Mä laittaa aika kuvan tähän, jos onnistun. Voi olla, että en onnistu. Päivän ensimmäinen etappi tehty. Saavuttiin hienon maisemiin Coop-marketiin ja huoltoasemaan ja parkkipaikalle, missä on pari muutakin mökkiautoa. Eli me ollaan nyt täällä. Missä me ollaan? Kiirunassa.
kerta kaikkiaan upeaa. Kiitos hei. Reissu on jatkettu taas. Jotakin me ei välttämättä ymmärretä tai sitten joku muu tietää enemmän. Me eilen tosiaan oltiin Kympin nurkilla siinä kaupan pihassa parkissa ja siinä touhuillut ja sängyt valmiiksi ja nukkumaan. Ja ennen 8 ylös ja niin siihen viereiseen huoltoasemalle hakemaan kahvia ja käymään vessassa ja tien päälle, niin kaikki muut mökkiautot oli vieläkin siinä parkissa ja ne ei elettäkään missään. Ja nyt kun tässä on joku puoliska tuntia ajettu Narvikia kohti, niin aina vaan joka paikassa tuntuu, että ihmiset nukkuu. Että tietääkö ne jotakin, milloin kannattaa ajaa vai eikö me tiedetä jotakin, mutta en tiedä. Mutta nyt tämä rupeaa näyttää jo komialta, rupeaa olemaan vuorimaisemia. Jatketaan tästä Narvikia Norjaa kohti. Vähän erinäköistä. Norjan raja ylitetty ja pari dronepätkää piti ottaa. Ja on täällä vähän kivikkoosempaa tosiaan kuin Pohjois-Pohjanmaalla kautta Lakeyksillä, mutta ja vähän kylmää. Pitää laittaa kyllä vielä pitkät housut jalkaan. Ei mitään, jatketaan perille päin tai eteenpäin. Pysähdettiin Narvikissa syömään ja löydettiin Clas Ohlsonin. Pitää käydä hakemaan Droneen laturin kaapeli, kun siinä olikin vanhan malli USB kaapeli, eihän semmosia ole mukana. Niin käydään nyt täällä nähtävyyksiä Clas Ohlsonilla. Yes. Tuo on ajettu tämmöstä vuonoa pitkin varmaan. Mitähän tästä on ajeltu? Joku varmaan äkkiä tunteroinen ja se kauemminkin. Edellisen sillan jälkeen. Aha, tuo onkin no hienoja nuo vuoret ja tälleen. Mutta kauhean tylsää ajettavaa. Tämä väli. Tämän kun voisi jotenkin skipata tämän välin. Vähän meinaa ahtaaksi käydä tämän pääkaupungin kadut täällä tämmöisellä isolla mökkiautolla. Täällä ei kyllä yhtään mitään. No niin, tällä yöllä löytyikin vähän komiammat näköalat kuin se Coop-marketin piha. En ihan varma missä me ollaan. Me ollaan kuin parikymmentä kilometriä Reinästä. Tuossa on tommonen silta sen lähellä. Hyvä paikka. Lukaa tänne. Tuolla on meidän pössö.
ihan silti vakuuttavia, kun ajellaan vuorten läpi. Taas tulee tunneli. Kuinka monta kilometriä tämä on? Tuli erimoinen tämmönen puolitunneli. Tunneli maisemilla. Määränpääsi on vasemmalla. Nyt ollaan niin kärjessä täällä Lofoteella, kun autolla pääsee. Auto jätettiin parkkiin ja lähdettiin kattelemaan, mitä täällä on. On ne lentokonekapteenien kerromat jylhät maisemat ja lokkeja on heti vaikka muille jo. Nyt lähti pyörimään kamera. Näin kylmää. Yes. Vihdoin päästiin Suihkussa käymään. Löytyi tämmönen tosi nätti paikka. Laitetaan sijainti tähän vielä jakoon, mutta käytiin ensimmäisellä leirintäalueella, mikä siinä oli rannalla, niin sille käytiin, että sinnekin pystyy ostamaan suihkupoletteja, mutta menin ostamaan niitä, niin ne sanovat heti, että meillä on campingin täynnä, että ei myydä edes vierailijoille noita suihkulippuja. Mietit, että ei siinä, jatketaan matkaa ja katteltiin vähän, että mihinkä mentäisiin. Täältä löytyi tämmönen, tiedä mitä paikkaa tämä nyt sitten niin kuin Lope on, mutta Leknessiä tai vastaavaa. Niin. Täältä löytyi tämmönen oikeinkin kiva paikka, eli heti tosi ystävällinen palvelu, sanoi heti, että kyllä totta kai onnistuu. Että muuta vielä sattui vielä kassatäti puhua suomiakin vielä, niin oli vielä helppokin kysyä, että voiko mennä suihkuun. Nyt on taas mukava jatkaa matkaa. Tää on oikeinkin nätti tämmönen pieni kämpinkialue. Järven rannalla. Tuo ilmasta tuo Soutuhommat. No, soutuhommat. Niin, kajakkihommat, joo. En ole kiinnostunut. Se on suolasta vettä. Tai en mä tiedä, onko tuo järvi kai tuo, mutta kai nuo on kaikki vuoritasolla nyt vettä. Että ei mitään, jatketaan matkaa. Mennään käymään Viikinkimuseossa, jossa on lauantaina auki. Onko tämä se Toorivasara? Se on moro.
helle. Ei jaksanut kuvata koko aikaa, mutta varsinkaan näitä maisemia. En tiedä, onko se rumasti sanottu, jos vielä maisemat maistuu puulta, mutta onhan ne nyt komia kuin joka puolella vuoria, mutta sitten näitä puita on kyllä Suomessakin, että näitä on tässä matkan varrella. Varsinkin tämä Narvikista, kun lähtee työntää tuonne Lofottiin, tuonne kärkiosaan päin Reineen suuntaan, niin siinä on semmoinen muutama tunti, ehkä 2-3 tuntia on tämmöistä pelkkää puumaisemaa. Ja sitä tultiin tosiaan, eilen lähdettiin sieltä Reinestä suunnalta poispäin ja käytiin siellä Viikinkimuseossa. Se oli vähän, en tiedä oliko se nyt ihan sen vörtti kyllä. Se oli 25 € laaki, vähän vajaa. Päästiin nyt siellä purjehtimaan, se nyt oli ihan jees, vaikka se nyt ei kestänytkään kauan, mutta ehkä jos on pieniä muksuja, niin niiden kanssa siellä menisi koko päivä kyllä, mutta Katrin kanssa kyllä aika lailla käveltiin se homma läpi. Siitä lähdettiin työntään takaisinpäin kohti Narvikia. Muutama tunti ajeltiin. Pysähdyttiin samassa paikassa, missä eilen tullessa pysähdyttiin. Kun ekan kerran tuli aurinko näkösälle. Ja oltiin siinä yötä. Oli nätti, kun laittoi verhon kiinni. Niin pystyi aamulla, kun nosti verhoon, niin katsoa samoja vuoria ja katsella, että ei ole vieläkään lumet sulanut. Nyt on ollut kyllä, eilen rupesi aurinko paistaa ja tänään on ihan helle. Täällä on tosi kuuma. En mä tiedä, onko täällä normaalisti näin kuuma, mutta kaikki sanoo, että pitää ottaa takit sun muut mukaan, mutta nyt on kyllä melkein vaimarikin jo liikaa kyllä, että pihalla käy. Osu keli kohdalleen. Semmonen havainto tehtiin, että käytiin siinä Circle K huoltoasemalla, niin niissä on nyt ainakin parissa jo ollut ja niissä on noita suihkumahdollisuuksia. Sinne ilmeisesti pääsee ilman mitään rahtarikorttiakin suihkuun, kun luki ovessa vaan, että 50 kruunua. Siinä samalla mä kävin hakemaan kahvia ja vessassa, niin Katri istui autossa, kun kävi joku militariauto, pysähtyi tähän meidän autoon eteen ja kuvailivat ja kirjoittelivat jotenkin speksejä ylös ja näkivät kyllä Katrin, kun Katri tällä autossa touhas, mutta ei mitään käynyt sanomasta, ne jatko matkaa siitä, että en tiedä seuraako ne jotakin, että ollaanko me oltu parkissa liian kauan vai onko me konhotettu jossakin ja jälkijonossa tulee laskua vai mitä on, mutta en tiedä. Nyt ollaan ajettu tosiaan aamusta jonkun matkaa tänne Strömsötä kohti. On meillä tässä vielä joku reilu 3 tuntia matkaa, mutta hyvin on kiivetty vuorta koko ajan ylöspäin. Jatkuvalla syötöllä korvat lukossa. Se on Tromssa. Tromssa. Aivan sama. Strömsö. Jotakin tuolla asia. Ei näitä osaa lausua. Pitäisi ottaa perunasuuhun tai jotain. Vähän katteltiin niitä. Mitäs saaria ne nyt oli, mistä sä puhuit tuossa? Senjan saaria, että mennäänkö käymään, mutta olikin aika vissiin suolaiset tietullimaksut siellä, mutta katsotaan mikä nyt päätetään. Nyt me työnnetään täällä, kiinnetään vuoria koko ajan, avutaan korvia. Ei näitä nyt voi tylsäksi sanoa kyllä näitä maisemia, vaikka sillä nyt saatoi aloittaa tämän puheenvuoron tähän. Kattellaan ja ajellaan. Hoi.
Meille tuli tämmönen ruokatauko tähän, kun ajettiin ne Senian saaret läpi. Se oli kyllä oikein niinku mieltä virkistävää kyllä, kun niinku oikeesti vähän kapiahkot väliköt ajella siellä ja kapiat välit ja kyllä sai niinku rattia puristaa ja persposkia jännittää kyllä, että mahdutaan kaksi autoa samalla kaistalla menemään ja tultiin sitten tämmöiseen satamaan tähän ja tässä on nyt sitten odotellaan kun lautta lähtee parin tunnin päästä, niin mietittiin, että meillä oli vaihtoehtona, että joko ajetaan nyt 3,5-4 tuntia suoraan Strömsöihin vai mennäänkö me täältä Sommersbyn kautta sinne Strömsöihin niin lautalla. Strömsö ja aivan sama, jotakin sinne päin, en osaa itsekään sanoa varmaan sitä oikein. Ja päätettiin, että syödään tässä eväät ja otetaan vähän aarinkoa, kun se nyt näkyy. Kun siellä tosiaan sillä Senialla, niin siellä ei heti kun päästiin sinne, niin meni pilveen ja aurinkoin mailla halmeilla. Nyt vähän HK blöötä leivän päälle ja leipää suuhun. Niin oms noms. Jääkaappikin rupeaa tyhjenee, että pitää päästä kauppaan pian. Täällä ei oo K-markettia eikä S-markettia. Joutuu mennä johonkin 7-Eleveniin. Mikä vuosi kun tämä lautta uppos? No keulaporttivuosi. Yes sir. Tiedä missä vaiheessa taas viimeksi mitäkin kerrottu ja mitä on tehty, mutta eilen
ajeltiin sinne Sommerspyyhyn. Mikä se on? Mikä se nyt on? Sommaroi. Sinne mentiin ja siellä oli aika pikkusen hienot systeemit. Tai hienot maisemat, ei voi systeemejä kehua hirveästi, mutta oli kuitenkin aika harmaa ja kylmä jo sille illalla, mutta katsottiin ennustetta, että tänne me jäädään, että huomiseksi täyttä aurinkoa. Ja niinhän siinä kävi. Aamulla herättiin niin aivan täydeltä taivaalta paistoi aurinko, niin siinä kohtaa tuumattiin, että ei meillä ole kiire kyllä yhtään mihinkään. Jäädään tänne jähimään. Ja siinä oltiin reippaasti jonnekin yli puolen päivän sitten siinä ja vähän kun rupesi nälkä pikkuhiljaa hiipimään ja jääkaapista rupeaa evätkin olemaan pian syötynä, että lähdetään tuonne. Mikäs Turmun trangi se nyt sitten taas oli, mutta Tromsa. Niin, Tromsaan lähdettiin. Tromsa, joku semmonen Strömsö se oli. Sinne meneltiin sinne ja käytiin oikein kulinaristi ruokailulla siinä Burger Kingissä ja muutenkin käytiin vähän ihmettelemässä kaupungilla, miltä siellä näyttää. Se oli ensimmäinen kaupunki tällä reissulla, että olihan siellä niitä pari muutakin, en osaa lausua niitä paikan nimiä, mutta jotakin semmosia. Narvikissa käytiin ja sitten se joku Svalbard perunasuussa joku. Vähän niinku Lofottien pääkaupunki. Niin on. Se nyt oli ihan kuollut paikka kyllä. Siellä ei ollut yhtään mitään. Mutta joo, käytiin siellä Tromsassa käytiin ja lähdettiin. Ollaan joku tunteroinen rapia ajettu tästä Kilpisjärviä kohti, että varmaan joku 30-40 kilsaa ehkä enää rajalle. Lähdetään paluun takaisinpäin. Kattelee hyttysiä. Täällä ei oo kyllä niinku ei minkään näköisiä. Siis ei mitään skikkepöitä on kyllä tullut vastaan. Että ei hyttysiä, ei hyvin vähän mitään öttiä sieltä. Varmaan kun ikkunasta laskis, niin 14 ötökkää osunut lasiin. Että ei. Mä veikkaan, että tästä kun Kilpisjärven puolelle käännytään, niin ei mitään muuta olekaan kuin hyttysiä sitä välillä. Mutta joo, tänään on ollut kyllä niinku keli aika 6/5 tähän sluipailuun. Ei kai siinä. Katsellaan taas eteenpäin. Kotia päin. Joo, Suomeen päästiin, niin kiireen loppu kun tuli porot. Nämähän menee täällä miten haluaa, ei paljon piittaa mistä. Meillä olisi kuitenkin vähän kiire kauppa. Sitäkin tulee jo varja tuonne. Huomenta Suomi. Eilen pyyhkästiin Muonioon asti. Yöksi ja huomaa kyllä, että tosiaan tultiin Suomeen, että nyt on auto täynnä hyttysiä ja ratista saa pitää kiinni. Sen verran teitä paikkailtu sieltä täältä ja muutenkin ei ole häävissä kunnossa. Että tervetuloa Suomeen. Tästä nyt päämäärä on, että lähdetään käymään Haaparannassa vielä. Mietittiin tuossa, että me halutaan jotakin oikeaa ruokaa ja oikeaa hintasta, että niin päätettiin, että mennään käymään Ikeassa lihapuolella, Haaparannan puolella. Käydään vielä mutka Ruotsissa. Jatketaan siellä. Ei maltettukaan vielä kotiin asti eilen ajaa, niin tultiin tähän Oulun Nallikarille sitten. Kohtuu lähellä kämppiä, mutta päätettiin, että kun naapuri on leikannut jo orapihlaja ja meillä ei robottileikkuri kuulemma toiminut koko viikkoon, niin ajateltiin, että jäädään vielä hetkeksi lomalle. Täällä on aivan jees. No niin, tähän
loppuun pieni kertaus, mitä nyt on tullut kilometrejä ja paljonko tämä nyt on suurin piirtein tullut maksamaan ja vähän omia mietteitä tästä retkestä. Että meillä just nyt tulee kotipihasta lähettynä 2700 kilometriä ja tästä nyt on viimeiset 30 kilsaa vielä kotiin. Eli pyörii se 2700 kilsaa kotipihasta. Toki sitten siihen pitäisi melkein laskea nyt päälle se, jotta me haettiin tämä auto Seinäjoelta. Se on 200 kilsaa, 2900. Ja nyt viedään se perjantaina pois, niin 3100 plus sitten oma auto sieltä Seinäjoelle ja sieltä takaisin, niin 3500 kilometrin reissu tavallaan tuli tästä, mutta Ylivieskasta tuo reitti kotia 2700 kilometriä ja rapia päälle. Harmittaa vähän, kun ei tullut katsottua nyt, kun aina kun mä oon lyönyt aina tankin täyteen, kun se on tipahtanut puoleen väliin, niin aina lyönyt uudestaan, että paljonko ne litroja meni. Mutta oletus nyt on, että tämähän on johonkin 10 ja 12 väliin varmaankin kuluttaa. Mä oon kuitenkin syöttänyt tällä välillä aika hyvin. Tämä on aika ketterä kulkunen kampe ollut, niin saanut surutta työntää 110 silloin, kun sillä saanut ajaa. Ja helposti pystynyt ohittamaan hitaampiakin. Ja vaikka tosi vähän ollut kyllä niinku, oikeastaan tästä kun lähdettiin tuonne Norjan puolelle, niin en muista, että olisi niinku ollut karavaanereita tai mitään muutenkaan edessä. Oikeastaan vasta Tromssasta takaisinpäin niin rupesi olemaan mökkiautoja niinku Suomeen päin. Tai oikein, jostakin Käsivarresta alaspäin, niin sitten on ollut niinku mökkiautoja liikenteessä. Ja semmonen huomio nyt kyllä tuli, että Norjassa kun ajettiin, niin siellä oli hirviästi oli Norjan kilpiä, Suomen kilpiä ja Ruotsin kilpiä. Ja nyt kun tultiin alaspäin, niin aika paljon Norjan kilpiä tuli vastaan. Ja varsinkin tuolla Oulun Nallikarissa, niin siellä oli joka toinen auto oli, jos ei ollut jopa enemmänkin, niin oli Norjan kilpisiä autoja. Että ne tulee sieltä ilmeisesti kesäksi tänne päin. Mutta joka tapauksessa en osaa sanoa tarkalleen nyt paljonko on mennyt polttoainetta litroina, mutta tankkauseurot kaikki laskettuna yhteen. Heitetään se johonkin kohtaan tuohon. Ruokaahan meillä ei juurikaan lope mennyt. Me käytiin Kemin Prismassa, kun lähdettiin reissuun, niin ostettiin Prismasta, mitähän meni 90, laitetaan sekin tuohon jotakin. Ostettiin tuo meidän kannettava jääkaappi täyteen ruokaa ja aika lailla niillä on menty. Me käytiin Narvikissa syömässä pizzat, ne maksoi sen jonkun 40. Sitten syötiin siellä Sommaroilessa syötiin hampparisetit, ne oli se 50. Ja Tromssassa käytiin terassilla, mä join kaleja ja Katri söi jonkun nisun siinä, niin sekin oli heti 18 €. Sehän siellä maksaa, mutta me mentiin omilla eväillä, niin se ei edes juurikaan kustantanut. Oltiin Puskaparkissa, se oli tosi kätevä se Free Nights, mikä se nyt oli, Free Bus Nights, se nyt oli, mutta Park for Night sovellus. Siellä oli tosi hyvin kirjattu kaikki, mihin kannattaa pysähtyä ja missä on hyviä paikkoja ja missä ei tulla häätämään pois ja nää. Niin. Sitten sen puskaparkkeja käytännössä ainoastaan Sommarspyyssä, Sommaroili, mikä se on. Siellä mentiin leirintäalueelle, niin saatiin vessat ja suihkut siihen samaan litaniaan silloin, niin se maksoi 250 kruunua ja 50 kruunua olisi maksanut sähkö siihen päälle. Me ei otettu, kun siellä oli karavaanipistoke siellä seinässä ja meillä ei semmoista sattunut olla mukana. Ja hyvin pärjätty ilmasta nyt muutenkin. Nyt tosiaan tultiin Ouluun, niin piti käydä työpaikalta hakemassa vähän uusia toimistotarvikkeita, kun mitä sinne jäi ylimääräisiä, niin käytiin hakeen kyyttiä. Sen sitten mietittiin, että mennään nyt vielä Nallikarin leirintäalueelle 1 yöksi, niin siellä oli 40 € maksaa sähköauton sähköpistokkeen kanssa.
siinä aika lailla meidän tämän reissun pullut. Niin joo, ja Ikeassa syötiin lihapullasetit tullessa. Mutta joo, muuten kokemuksena siis Lofotit, varsinkin tuo Reine O-akseli, niin se oli aivan tosi siisti paikka. Että sitä on pitkä aikaa puhuttu, että sinne pitää mennä, ja kyllä se kannatti lähteä. Kyllä sinne kannatti lähteä, kyllä se oli komian näköistä. Ja sieltä mentiin sinne Senian saaria lähdettiin kiertämään. Niin se oli... No ehkä se ei enää ollut niin vakuuttavan näköistä, kun oltiin justiinsa käyty se ajamassa se koko Lofotit päästä päähän, ja se oli tosi siistiä, ja yhtä siistiä kai se tuokin oli, mutta se ei enää ollut niin uutuuden uutta kuin jo koko nuo saaret tuossa muuten ajanut. Ja siellä nyt joutui aika paljon perseposkia jännittää, että sillä mahtui joka välistä ajamaan autolla, että siellä on kohtuu kapeaa väylää, mitä pitää välillä työnnättää menemään. Ja sillä tulee vähän vastaantulijoita. Ja ne tunnelitkin on aika ahtaita, niin kuin siinä oli se yhtä pariskuntaa jututettiin, että niillä otti se mökkiauton kattosivuikkuna otti siellä semmoiseen pattiin kiinni, ja se meni se ikkuna rikki siitä. Ja sitten sieltä Tromsaa, no joo, se oli semmonen nätti kaupunki, mutta mä tiedän, oliko siinä sen kummasta muuta. Niin, ja Tromsaa ennen siellä Sommaroellissa, niin se oli, siitä me tykättiin. Se oli heti semmonen valokuvissa hienot kultarannat ja vuoriympäristöt, niin se oli hieno. Siitä kyllä tykättiin. Sinne suosittelen kyllä ihmisiä menemään. Ja myös Oulun Nallikarja, se oli kyllä kans, tykättiin siitäkin kovasti. Että se oli se ranta siellä varsinkin heti 6/5. Semmonen yhteen kokoonpano tästä reissusta. En tiedä. Kommentoikaa, jos saitte jotakin tästä irti tai teitte samaa tai olette tehnyt jo samaa, jotta oliko minkälainen reissu teidän mielestä.